Okei, eli tässä on nyt yksi tapa saada henkilö asetettua sitten siihen taustaan sillä tavalla, että jos meillä ei ole valmiina esimerkiksi sellaista ominaisuutta, että me pystyttäisiin jollain tietokoneella tai tabletilla ohjaa sitä kameraa, johon me saadaan sitten avattua se digitaalinen tausta, niin sitten meillä on vaan tässä tää tausta valmiina, niin kuin huomaatte siinä. Ja koitetaan sitten vaan arvuttelemalla mahdollisimman tarkasti sovittaa toi perspektiivi, että meillä olisi sitten mahdollisimman samannäköinen samalta korkeudelta ja samalta etäisyydeltä otettu kuva, niin kuin se nyt näkyy tossa noin. Eli jos mä nyt painan tosta. Noin, niin kuin näette, niin meillä on nyt siinä aika lailla samalla lailla toi valo tulee tuolta vasemmalta päin, mikä nyt aika hyvin vastaa sitten ton tekoälyn tekemän kuvan taustaa valaistusta. Eli se on, kuten huomaatte, niin aika tommonen valosuuntaa joka puolelle, että sille nyt ei oikeastaan mitään kauheasti semmosia varjokohtia, syviä varjoja tuossa kuvassa. Eli mulla on nyt ihan tommonen aika suht simppeli, että vähän isompi softboxi, mikä sitten valaisee aika laajalla alueelle tuohon kohteeseen, ja sitten meillä on vielä tuo taaempana tommonen neliönmallinen pienempi softboxi, mikä sitten erikseen vielä kohdistaa valoa tuohon mallin kasvoille. Että tässä on sitten yksi tapa, kun me voidaan tämä toteuttaa. No nyt meillä on tällainen huomattavasti helpompi tapa sovittaa toi kuvan perspektiivi tuon mallikuvan kanssa. Eli meillä on tämmönen ohjelma onkin täällä. Tämä on tarkoitettu Sonyn kameroille, mutta mä luulen, että tämmöisiä on myös keksitty muille kameramalleille, samanlaisia vastaavanlaisia, mihin sä pystyt avaamaan ton digitaalisen taustan tuohon valmiiksi. Ja tässä nyt on esimerkiksi sitten tää läpinäkyvyys, millä sä pystyt niinku muuttaa sen, että kumpaa sä haluat, että se näyttää enemmän. Ja nyt mulla on esimerkiksi tossa nyt aika lailla 55%, että mä näen pikkusen tuota taustaa alta, mutta sitten mä näen myös tuon oikein nojatuolin sitten, että mihin mä sitten mallia asetan. Niin nyt mä näen suurin piirtein, että tuolin koko. Nyt mä vähän täällä tosta zoomia pikkusen silleen, että mä saan sen tuolin koon aika lailla tuohon mätsättyä ton digitaalisen taustan tuolin kanssa. Nyt se alkaa olemaan aika lähelle ja nyt mä pyydän mallin sitten istumaan. No niin, eli nyt meillä on malli siellä. Tehdään vielä lopullinen tarkistus. Me nähdään nyt se, että miten se malli sitten istuu tuohon nojatuoliin sillä, että suurin piirtein pystytään tuosta aika hyvin näkemään, että toi perspektiivi vastaa ton digitaalisen taustakuvan perspektiiviä. Eli nyt me voidaan ottaa ensimmäinen kuva. Katsotaan mitä tulee. Joo, eli me voidaan tosta nyt sitten lähteä editissä rajaan kuvaa ja asettelee sitä tohon sitten. Aika hyvin me toi saatiin kyllä, että verrattuna tohon ensimmäiseen tapaan tehdä, että kun missä vaan arvaillaan sitä korkeutta ja kuvakulmaa, ja sitten tietysti jos se on ainoa vaihtoehto, niin sit vaan suosittelen, että ottaa vähän eri kohdista tarpeeksi monta kuvaa ja sitten rupeaa ihan ensi alkuun yhdistelee sen mallin siihen kuvaan ja katsoo sitten niistä kuvista, että mikä on paras, ja valitsee sitten lopullisen kuvan ja alkaa työstään sitä, että eipä tässä muuta. Kiitos. Alright, eli haluan näyttää vielä nopeasti fotarissa, miten tämä kuvien yhdistäminen sitten onnistuu käytännössä. Eli tässä meillä on nyt tämä alkuperäinen kuva, mikä meillä oli siinä kuvaustilanteessakin siinä appissa sitten auki. Eli mä ohjasin tabletilla sitä
sitä kuvaa tai oikeastaan näin sen kuvan siitä läpitteen ja mä pystyin siitä sitten näkemään suurin piirtein, että missä kohtaa se henkilön pitäisi niin kuin istua, että se näyttäisi valmiiksi aidolta, mikä sitten taas säästää huomattavasti aikaa tässä editissä, että me ei tarvitse niitä ruveta niin kuin hirveästi niitä kokoja ja vähän vääristymiä niin kuin sitten tavallaan korjaileen siinä, eli mulla on jo valmis paketti siinä olemassa kuvaustilanteessa, eli tässä on se kuva, minkä mä nyt sitten syväsin taustasta ja toisen taustan päälle ja kohdisti pienillä säädöillä joudun vähän kokoa muuttaa, että se näyttää nyt sitten ikään kuin oikein kokoiselta ja oikeassa perspektiivissä tuohon taustaan nähden. Ja tämän jälkeen sitten lähdetään työstään sitten lisää tätä kuvaa, eli aloitetaan sillä varjojen lisäämisellä tänne, eli tää näyttää nyt aidolta, huomaatte niin kuin ei varjoja. Ja tässä mä näen varjot oikeastaan sitten biisin tähän jälkikäteen. Nämähän olisi voinut tietysti eritellä sitä valokuvasta ja sitten liittää tähän, mutta mä nyt ajattelin, että tämä nyt on nopea ja helpoin ratkaisu tehdä tää tässä vaiheessa. Eli nyt näette, että jalat ei niinku leiju ilmassa, vaan ne niinku kuuluu tähän kuvaan. Sen jälkeen pikkusen tummensin täällä tätä tuolin selkänoja, niin kuin näette, niin täältä tulee valo ja henkilö blokkaa sitä valoa, niin se ei näkyy liian kirkkaana, jos mä sen annan olla tolleen. No sitten lähdettiin tekemään tämmöistä sävyjen yhdistelyä, eli tää on yksi sanotaan ehdoton asia, mikä pitää muistaa, kun lähdetään yhdistelemään kuvia taustaa. Ja varsinkin kun henkilö yhdistetään johonkin taustaan, niin pitää saada ne sävyt ja värit vähän niin kuin, ja saturaatio, eli värikylläisyys pitää saada niin kuin mätsättyä sit sen taustan kanssa. Eli tässä ensin vähän kontrastia korjattiin, sen jälkeen vähän saturaatio pudotettiin ja sitten vähän värejä koitettiin saada ton taustan mukaiseksi ja sitten vielä lopuksi tämmönen niin kuin värimaailma luotiin tohon sitten, että me saatiin se yhtenäisemmän näköiseksi. Eli aika sanotaan vähän muutosta, mutta jotain siihen tuli kuitenkin, että hän oli jo valmiina kuvaustilanteessa aika hyvin. Kaikki valkatasopainot ja kaikki oli niin kuin säädetty kohdalleen, eli ei tarvinnut hirveitä asioita tehdä. No sitten me vähän lisättiin varjoa tänne ympärille, eli me haluttiin vähän taas korostaa katsetta, saada tähän keskialueelle ja kasvoille. Me tullaan tätä myös tekemään tässä koko ajan, niin kun me vähän lisätään näitä säätöjä tässä, niin säätötasoja. Niin tässä on nyt seuraavaksi tämmönen nopea ihon käsittely, ei mitään ihmeellistä. Mä käytin semmoista kuin frequency separation tekniikkaa. Tästä mä tuun sitten, mulla on itse asiassa videokurssi, missä mä sitten käyn näitä enemmän läpi ja mä näytän montaa eri vaihtoehtoa ja mikä sopii parhaiten mihinkäkin ja miksi mä käytän mitäkin taktiikkaa mihinkin kuviin. Et siinä on aika mitään kauhean monimutkaisia ihonkäsittelytekniikoita ei kannata tehdä esimerkiksi somekuviin, koska niistä nyt ei hirveästi näe sitä eroa. Eli on olemassa myös muistia säästävämpiä tapoja tehdä, mistä mä sitten enemmän tuun kertoa myös siinä videokurssilla. Mutta ei mitään, mennään eteenpäin. Eli seuraava vaihe, no jälleen kerran vähän lisättiin varjoa tuonne reunoihin. No sitten tämmönen nopea terävöitys, eli kun me katsotaan, niin tämähän on aika suht terävää, kaikki on tosi tarkkaa, eli tämä taustahan on käsitelty 2 kertaa ja terävöitetty ja nostettu resoluutioon, niin mä halusin vähän niin kuin tasapainottaa, eli myös korostaa tämän henkilön vaatteita ja tekstuuria ja näitä tämmöisiä tosi pieniä yksityiskohtia. Ja yksi vinkki on hyvä tässä vaiheessa kertoa, eli kaikki on mihin se valo osuu ja mikä on lähempänä kameraa, niin yleensä sitä kohtaa kannattaa enemmän terävöittää ja jättää sitten ne reuna-alueet, ja mikä on kauempana kamerasta, niin kannattaa ne jättää sitten joko terävöimättä tai sitten antaa niille vähemmän arvoa. Ja
kasvot on vähän kanssa makuasia, että kuinka paljon niitä haluaa terävöittää tässä kohtaa, koska kasvot on suht kaukana kamerasta, niin mä jätin kokonaan rauhaa, mutta jos tässä olisi vähänkin joku lähikuva kyseessä, niin mä saattaisin vähän lisätä terävöitystä tuonne silmäalueelle, ripsiin, kulmakarvoihin, hiuksiin ja jollekin ehkä huuleen, mutta en missään nimessä tasaisille ihopinnoille, koska jos mä oon sen kerran silotellut sen ihon, niin mä en halua todellakaan sitä tekstuuria tuoda sieltä liikaa esille, varsinkaan sillä jälkiterävöityksellä. Sitten olisi tämmönen nopea värimäärittely, eli tässä niinku huomaatte niin aika pieni ero, mutta vähän lisäsin tuommoista turkoosia vihreätä tuonne varjoihin ja oranssia keltaista sitten tuonne kirkkailla alueille. Ja sitten olisi tää tämmönen tunnelman lisääminen. Tätä mä tykkään melkein tehdä joka kuvi, että se vähän nostaa tätä kuvan tunnelmaa ja yleisilmettä. Eli vähän lisää valoa, tuommoista himmeätä valoa tuolta vasemmalta. Ja sitten vähän tämmöistä efektiä tänne, tästä pientä pölyhiukkasta, mikä nyt näkyy oikeesti. Jos katsotte vanhoja kuvia, niin siellä näkyy. Koska ilma ei ole koskaan puhdas, että siinä on aina jotain niin kuin pientä. Ja se on aina hyvä johonkin kohtaan lisätä, varsinkin jos johonkin valoalueelle, mistä haluatte, että se heijastaa sen vielä, niin se on tosi näyttävän näköistä. No sitten vähän pehmennettiin tätä kuvan alaosaa, koska tää on taas semmonen kikko, mitä mä käytän aika paljon, eli millä mä edelleen sitä katsetta ohjaan tänne keskialueelle ja kasvoille. Ja sitten vielä korostetaan tätä, eli lisättiin tämmönen spottivalo tähän keskelle, eli vähän tuotiin tähän lisää katseen ohjattavuutta tähän kuvan keskustaan. Ja sitten täällä olisi seuraavaksi. No tää on tämmönen, tää on todella oikeastaan yksi semmonen niin kuin, mitä mä en kovin usein käytän aika harkitusta, eli tää vähän tuo kuvaan syvyyttä, niin kuin huomaatte. Ja tää todellakin sitten ohjaa sitä katsetta, eli nyt kun huomaatte, että katse hakuilee, ei oikein tiedä mihin tässä nyt pitäisi katsoa, kaikki on vähän tasasta latteita, niin katsotte kohta, kun me saadaan se niin kuin heti huomio tähän kuvan keskelle. Ja sitten vähän siihen vielä lisättiin entisestään kontrastia. Ja sitten meillä olisi, tää nyt on tämmönen pieni, mitä mä sitten halusin, koska mua jää vähän hämään oikeastaan hämään, mutta tää jotenkin tuntuu, että tää jää liian valosaksi. Mä vielä lisäsin sitten varjoa tohon, ikään kuin niinku toi henkilö sitten blokkasi samalla, että se ei sitten vuotaisi se valo liikaa tonne takaseinälle. No sitten aletaan taas jo loppuvaiheeseen, eli tässä mulla on sitten, mä tein tää kameraravilla, mitä mä nyt aina teen, semmoset loppuviimeistelyt, eli avaan varjo ja teen sen lopullisen kontrastin säädön. Yleensä siinä vaiheessa mä teen myös sitten, että mä joko lisään vibransee ja samalla sitten vähennän saturaatioa. Eli niin kuin huomaatte, katsotte noita värejä, niin pikkusen on sitä, että yritettiin tietyllä alueelle saada lisää värikylläisyyttä ja sitten taas tietyistä alueista haluttiin saada sitä myös pois. Ja se on myös makuasia ja miten haluaa tehdä, ei mikään välttämättömyys, mutta mä tykkään yleensä aina. Ja paras ohje, mitä mä voin tässä vaiheessa antaa, että kokeile eri vaihtoehtoja, koska nämä on sitten nämä ei ole kiveen hakattua, että sä pääset aina palaan tänne ja muuttaa ja vaihtaa näitä. Eli yksi mikä kannattaa, niin muistaa aina tallentaa niin usein kuin mahdollista, koska tiedän niin kokemattomia kertoja, että mä oon päässyt ihan loppusuoralla ja sitten mä oon tajunnut, että ei helvata, että mulla on jäänyt joku asia tuolta ja fotari kaatuu ja se on menoa sitten sen jälkeen, mutta yleensä siinä on ollut monesti se, että siinä on se backup-mekanismi, mikä sitten avaa sen tiedosto, jos se nyt yllättäen pääsee kaatuu. Eli ei siinä mielessä mitään hätää. No sitten me lisättiin vähän kohinaa tähän kuvaan, eli vähän, sillä me haluttiin hakea vähän sitä tunnelmaa, maalauksellisuutta, elokuvamaisuutta. Jos mietitte vanhoja filmikameroita, niin
siellähän kohina oli tosi muodissa, niin kuin näette, niin otetaan tosta pois ja päälle, niin aika pieni ero, niin kuin näette. Mutta se tuo lisää tunnelmaan kuvaa ja mä melkein käytän sitä aina. No sitten mä katson tätä lopullista kuvaa. Yleensä tässä kohtaa mä poistun hetkeksi koneelta, koska se on myös hyvä neuvo. Eli jos te olette tuntikausia plärännyt jotain samaa kuvaa, niin te tuutte värisokeiksi. Te sokastutte siitä, että te ette enää tee järkeviä valintoja välttämättä. Teidän pitää poistua hetkeksi, menkää lenkille, juotte kahvia tai jotain, tuutte tunnin parin päästä uudestaan, niin saattaa näyttää erilaiselta se kuva. Niin tässä vaiheessa mä katsoin, että okei, no ehkä mä vähän haluan lisätä pikkusen vielä tätä kontrastia. Ja tää on yksi semmonen salainen ase, mitä mä teen maalauksellisissa kuvissa varsinkin, että mä nostan ihan syvimpiä varjoalueita, mä en halua, että ne olisi ihan black mustia. Ja sitten kun mennään taas pikkusen niistä mustista tullaan tänne pikkusen vaaleampaan, niin tässä kohtaa mä taas painan niitä alaspäin. Ja sit mä lähden pikkuhiljaa nostamaan yleensä tätä sitten niin kuin viimeistä osioa, eli tätä 50% ja 100% välistä kirkkautta mä lähden sitten nostaa, eli aika maltillinen, mutta tässä on nyt sitten lopullinen kuva. Ja ei mitään, ja mä kiitän, kun jaksoitte katsoa tämän videon. Tää nyt meni vähän pidemmäksi, mitä mun piti alun perin tehdä, mutta enemmän mä sitten tuun kertoo lisää yksityiskohtia näistä eri vaiheista ja tekniikoista, mitä mä käytän näissä kuvan käsittelyissä, niin tuun sitten kertoo mun videokurssilla, mutta siitä ei sen enempää. Tää oli tässä, minä kiitän ja nautinnoisia kuvaushetkiä. Kiitos.